kanssa oot taas alkanut polttaa? En. Mä menen katsomaan, onko takapihalla kaikki kunnossa. Sori, nyt on huono hetki. Missä vitussa sä oot ollut? Me halusin vaan suojella meidän perhettä. Mitä? Ymmärrätkö sä yhtään millaista olla pienen lapsen kanssa kahdestaan kotona? Se on sitten salaisuus. Onko se joku alkoholisti? Misti? Mikä? Mikä sä oot? Batman. Sä rakastuit Batmaniin.